Yeah. Minä olen Rasvis, ja jos tämä Pokemon läpipelun jakso olisi joulukalenterin luukku, niin siellä luukussa olisi pala suklaata tai vaihtoehtoisesti joulupukin kuva. Mutta koska tämä ei ole, koska tämä ei ole joulukalenterin luukku, vaan tämä on Rasvis pelaa osa 24, niin täällä luukussa on vain Pentti, joka vetää pitsejä turpaan sähkörotan ja Thor Ukkosen jumalan voimillansa. Sieltä tuli rattata. Ei, kun laitetaan vaan rotta vastaan rottaa, pum pum pum, ja pistetään toiselta rotalta luulot pois. Herran jumala, taso on 19 rattata siis. Ihan niinku mitään muuta ei voisi olla tässä vaiheessa peliä nähdä. Ei niin, ei. Ei oo, ei. Oltais vielä voitu kyllä levutella jotain muutakin. Tai en mä nyt jaksanut äihellä näitä pökemöneitä heti ja ja bla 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 ja... Kyllä te tiedätte mut, mä oon laiska. Röyhtäisy. Vai minä. Sen näköjään pitää kuitenkin vaihtaa Pentti pois tän tappelun jälkeen, koska alkaa olemaan Thunder Boltista nuo kudit lopussa, että ei pitkään niin tehdä mitään meidän Pentillä. Samantien kun meidän Pentillä loppuu Thunderboltti, niin siitä tulee ihan yhtä hyödytön kuin minusta suomalaiselle työelämälle. Noin. Ja voitimme lässin sin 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 sin. Jälly sinne, joo, Jallu on kiva. Olisiko täällä ketään, jota vastaan möykytellä? No. Eikö? Vastikaa Kikli. Niin siis tän ei nyt voida mennä, koska tämä ei päästä meitä. I'm on guard duty, G, I'm thirsty though. Oh waiter, the road's closed. Okei. Siistiä. Tie on suljettu. Ei siis päästä tonne. Ei sitten niin millään. Moi. Sinä varmaan haluat gamblata elämälläsi. Niin haluamme mekin. Kahvi. On se hyvä. Polivakki. Polivakit on, tai polivakit, kun nyt taas sen kehitysmuodot on minun erittäin hyvässä suosiossa ja olen heidän kanssaan oikein hyvä pata. Paitsi politoidia en kyllä muista milloin olisin käyttänyt, mutta on se polivrätti, niin se on siisti, se on vesi kautta fighting tyyppiä. En olekaan tainnut itse asiassa kertaakaan sanoa, että oma lempityyppini on siis vesi ja se on ollut pennusta lähtien aina. Ja sitten kaksi muuta niinku hyvää kakkosta tai kakkos ja kolmossia on fighting tyyppi ja sitten normal tyyppi. Normal tyyppejä niin jaksotaan koko ajan niin talloa, mutta voi kyrpä! Mutta itse kyllä niin on aina tykännyt normal tyypeistä. Kaikki sanoo, että ne on vähän semmosia mitään sanomattomia, mutta mun mielestä ne on kaikkea muuta kuin sitä, kun niille voi opettaa vittu kaikki iskut maan ja taivaan väliltä, saatana. Ja sitten ne on niin monipuolisia. Ja tykkään niistä. Fighting-tyypit vaan muuten vaan se jotenkin, se on kasvanut mun kiinni. Mä enkaan niistä ennen välittänyt, mutta niin kuin tuo... Se vaan... Fighting-tyypit on siistejä. Kyllä. Ja meinasin itse asiassa niin että en ota Railia alussa vaan tuon niin tämän Prime Apein tai tuon, tai siis Mänkin. Mänki on erittäin kiva. Ja herran jumala, herään nyt jo Jallu. No, Jallu sai maistaa vihdoinkin omaa lääkettään. Ja niin. Koitas nyt just tolle, hyvä. Kyllä. Oho! Sieltä ei paljon puuttunut näköjään, että... Oh, se on tasolla 32. Otetaanpas sitten ja vaihdetaan toinen Pokemoni sinne. Laitetaan nyt vaikka sitten Karli. Karli saa mennä taas sinne.
oikein kiva. Moi. Sulla on pitkä näkö. Yleensä nuo pitkä näkö, tarkka näkö. Yleensä tuo taasti kukka ei tuu hyökkäämään kimppuun. Mutta tämäpä mies tuli. On sillä kyllä semmoset pullonpohjat päässä, että kyllä noilla on hyvä katella. Kyllä siltä tulee Voltorbi. Siinä on kansa kyllä hauska Pokemon. Mutta en kyllä, on aika vähälle jäänyt tuo käyttö. Kyllä sillä nyt in-gameissä pärjää tommosella, ei se nyt niin paska ole. Tai no vittu, in-gameissä nyt pärjää millä tahansa Pokemonilla oikeestaan, kunhan sillä on tarpeeksi isot tasot, että... Mutta siis, joo. Siis toi... Voltorbi ja sen seuraava muoto, elikkä... Elektrode! Niin Elektrodehan on ihan saatanan nopea. En mä nyt mene varmaks sanomaan, mutta jossain vaiheessa se saatana ainakin oli niin tuo kaikkein nopein Pokemoni, mitä on olemassa. Siis tää Elektrode. Ja sillä nyt ja sitten muut statsit silloin aika perusluokka. Onko sillä kaikki niinku 80 liepeillä? Että niinku mun mielestä se on ihan kiva. Vaikka se ei muistaakseni itse oppinut mitään sähköliikkeitä, pelkästään normaliikkeitä, sille pitää itse opettaa Thunderboltit ja tai myöhemmissä Shockwaveit ja tämmöset. Niin, että se on nopea ja se on ihan semmonen perus kaurakakka, niin kyllähän sitä nyt in-gameissa voi käyttää, ja on se kivan näköinen. Ja tuolla Elektrodella on kans semmonen ehotteleva ilme, semmonen niinku, tai sitten niinku tuo vaihtoehtoisesti armoton rape face. Tai itse asiassa Voltorbilla on kyllä enemmän semmonen rape face ja Elektrode sitten taas on semmonen, miten ois. Tai sitten jos joku on joskus vapaapainija katsonut, niin semmoinen what rock is, do you smell what rock is cooking in? Tai sitten vielä vaihtoehtoisesti niin semmonen Lauri Tähkä derp face. No, jokohan se nyt tästä. En mun nyt Emberia kannattais koko ajan käyttää tuukulata. No, se on niin näköjään ihan saatanan sama, että käyttikö sitä vai ei, koska Karle sai leveli ja vaihdetaan se pois tuolta. Ja itse asiassa taisi olla vielä enemmän sama, että koska me mennään nytten tänne. Niin täällä ei ole mitään. Paitsi sinä. Mitä sinä teet? Joo, siellä on kaikkia jännä, kivaa ja hauskaa. Nyt näpytellään paljon aata joka askeleella. Jos en ole muuten varmaan ennen sitäkään sanonut, että täällä on niin niin kuin tavaraa löytyy täältä. Kun näpyttelee aata koko ajan, niin saattaa tulla joku nugettikin vastaan tai jotain muuta hauskaa, koska ihmiset pudottelee autoavaimia ja pieniä lapsia tonne lattialle ja sitten me yritetään etsiä niitä. Joo, kiitos tiedosta. Turhaa paskaa. Tosta päästään kanssa Saffron Cityin, mutta ei päästä vielä, koska sielläkin on janoinen ihminen meitä vastassa. No, mutta siihen janoon on pelkästään yksi ratkaisu, ja se yksi ainut ratkaisu löytyy täältä talosta. Olemme siis Seladon Cityssä, ja täällä on tämmönen mummo. Moi mummo. Kyllä. Sulla on kiva Pikachu. Joo, se on. Kyllä. On Pikachu. Kyllä. Hei! Vittu! Joo, Diglettiin. Siis hei! Eikö joo? Vähänkö mä oon tyhmä? Joo, mä oon tyhmä. Mä oon ihan saatanan tyhmä. Mennäänpäs ylöspäin. Niin ehkä täältä löytyy se, mitä mä tulin hakemaan, tai sitten ei löydy. Moi, te ootte täällä nördeilmäs. Minä olen game designeri. Mä en muistakaan milloin vitussa mä oikein on käynyt täällä. Tämä on programmeri. Ja tämä on graafikko. Ja kuka sinä olet? Tämä kirjoittaa tarinan. Pokemon peleissä tarina on yhtä kuin en yhtään mitään saatana. Se, että minä haluan olla paras. Siis helvetin vittu, eikö täällä nyt ollut sitä, mitä mä tulin hakemaan? Mistä helvetistä sen sai? Mä olen siis etsimässä teetä. Teetä sille vitun paskiaiselle, jolla on jano. Hei!
Vittu! Pieni tauko! Rasvis on idiootti! Jakso 1531 ja puoli. Pilkku 271 joku numero vituun sarja. Joo, mä oon pelannut liikaa Fire Redia ja Leaf Greenia. Koska me tarvitaan niin tuonne... sen niitten vartioiden janon sammutukseen tässä versiossa käy, tai siis pitää ottaa lemonadea, fresh wateria, tai sitten sitä yhtä, jonka nimeä en muista. Ja sitä saa tuolta Department Storeista. Ja niin tuota noin. Ja tuossa Fire Redissä ja Leaf Greenissä homma taas oli niin, että piti käydä hakemassa teetä siltä alakerran mummolta. Mutta eihän se haittaa! Tehän tykkäätte siitä, kun minä olen idiootti. Ja siksi hän tätä katsotte. Moi! Mitä jätkä? Joo, kyllä. Treidataan Pokemona ja kiitos kun murskasit neljännen seinän. Vai mitä Pentti? Joo, Penttikin tykkää neljännen seinän murtumisesta. Ja arvatkaas mitä tässä on. Se on, siinä on se, mitä me ei silloin alussa saatu. Ja arvatkaas mitä se myös on. Arvatkaa mikä siellä myös on. Siellä on meidän uusi tiimin jäsen. Se tiimin jäsenen nimi hän on... Pipsu. Joo, Pipsu tulee meidän tiimiimme. Ja tässä on vielä semmoinen oikein hyvä puoli, että me voidaan kehittää toi meidän Pipsukka ihan saman tien täällä Celadon Cityssä, koska on hienosti suunniteltu tässä silleen, että tuossa vieressä on tuollainen suuri kauppa, eli Megastore, eli armoton kyhäelmä, jossa myydään vitusti tavaraa ja kapitalismi rullaa. Niin mennäänpä tänne, mutta ensin mennään tänne katolle, koska siellä katollahan oli juurikin ne asiat, mitä meidän piti tulla hakemaan limpparia ja kaikkea semmoista kivaa. Limppari on kiva. Joo, limppari. Limppari on kiva. Mennään tänne katolle. Täällä on tää vending machine. Otetaan fresh wateria. Noin, kiitos. Ja sitten ajetaan vielä yksi fresh wateri. Koska tää on halvinta paskaa ja sitä me voidaan juottaa sitten sille helvetin yhdelle homolle, jotka ovat siellä niin kopperoisissansa, janoissansa. Mutta sitten me otetaan näitä kaikkia yksi ihan vaan siitä syystä, koska täällä on tämmönen tyttö, joka haluaa juotavaa. Mutta sitten tuossa joku veli tai sen isä vieressä. Ja se on ihan PA ja se ei halua siitä syystä niin tätä ostaa sille mitään. Jotenka annetaan fresh wateria tälle tyttöselle. Ja tässä se antaa meille TM13, joka on muuten jumalauta aika vitunmoinen isku, koska siinä on Ice Beam. Luultavasti tullaan käyttämään. Ja annetaanpa sille vielä lisää, niin katsotaan jos se lahjois meitä vielä enemmän, koska me ollaan niin helvetin hyviä ihmisiä. Siinä on TM48 ja siinä on Rock Slide. Nyt on aika hyviä näitä. Aika hyvät iskut tulossa, että huhhuh. Voltavasti tulemme käyttämään. En muista, voinko opettaa Rock Slide jollekin. Ja Try Attack vielä, herranjumala. Nyt on nimittäin aika hyviä asiat. Kyllä. Mutta enköhän minä lopettele tässä vaiheessa tätä jaksoa tähän ja käydään sitten ensi jaksossa hakemassa se kivi ja saatte ensi jaksossa tietää, että mikä siitä meidän Pipsukasta oikein tulee. Ja sitten vielä loppuun semmonen homma, että kysykää kommenteissa multa kysymyksiä, niin multa ei ihan heti lopu sitten ensi jaksoissa jutut kesken. Mä voin vastailla niihin sitten. Tietysti mieluiten Pokemon aiheisia kysymyksiä, mutta voitte kysellä oikeastaan ihan mitä vaan. Kiitos ja hei hei!